Joo, nyt on vähän testaillut tätä lanaa tässä. Näin on vetänyt koko pihalta niin nuo polanteet pois. Niin tää hyvin lähtee. Tää oli niinku tällaista jäätä niinku tässä näkyy, että vähän vettä jää päällä ja tää on niinku voi sanoa teräsjäätä. Niin hyvin pureutua kyllä. Nostaa vaan ton niinku mönkiestä, niin voi nostaa melkein perää ilmaa ja eteen vaan lukko päälle, niin se lähti ihan sileeksi. Nyt pitää ottaa tosta vielä niin pukata nää sohjon mitä siitä syntyi, niin tuo jäähileen niin vielä tuolla puskulevyllä tonne pois tieltä, niin katsotaan kuin sileä tästä tulisi. Periaatteessa tässä pihalla ei ollut mitään, mutta nyt sitten kun lähtee työntelemään noita loskan määrää pois, niin tuleehan sitä ihan älyttömästi tonne. Kyllä siis sitä niinku tavaraa tossa pihalla kuitenkin oli. Kyllähän tää siihen nähdään, että tää oli äsken ihan jäätä tää piha, niin aika paljon lähtee tuolla verkkoterällä. Harviko enää löydy kuvata ennen. Jos sitä tehdään ennen ja jälkeen, kun tossa näkyy nuo autouraat, niin nyt tää on melkein niinku luistelukenttä. Tossa vois NHL-peli pelata. Nyt on niin sileä piha. Tosi hyvä. Mutta ei mitään. Kiitos kun kattelit tän videon ja katsotaan mitä seuraavaksi keksitään. Tästä tuli nyt ainakin ihan toimiva laite. Se on morjens.